ei vauhti veikot, hitaat hilmat, kaikki mukaan vaan. Lukas leijonan kanssa, nyt täällä jumppaillaan. Tassut ylös korkealle, jalat maata temistään. Kykyn, jos sä kumarrut, voit sieltä hypähtää. Moikka! Minä ja Luukas ollaan nyt taas täällä pihalla. Ja me löydettiin täältä Mäyrävuoresta tämmösiä hauskoja, mitenkäs näitä nyt kuvailisi, tällaisia vähän niinku kuntosalilaitteita, mutta ne on täällä pihalla. Eli sä voit kohottaa kuntoas myös ulkona, ei tarvi mennä sisälle välttämättä liikkumaan. Katsotaas, minkälaiset kaikkea täällä nyt sitten onkaan. Ulkoilla joka säällä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka moi!